jotenkin, että meillä on täällä vaan niin mahtavaa, en mä tiedä. Parasta tässä työssä on kyllä ne ihmiset. Työhaastattelusta asti koin tämän paikan heti aivan omakseni. Täällä ei ollut niitä hierarkisia ja semmoisia niinku eroja ihmisten välillä, että se vuorovaikutus on välitöntä. Se, mitä itse tekee ja mitä sanoo, niin sillä on vaikuttavuutta ja siellä saa vastakaikua siihen, mitä sä sanot. Kyllä mulle paras paikka on semmoinen, missä mä pystyn samalla kehittämään sitä yritystä, mutta myös pystyn kehittämään omaa työuraani ja omaa osaamistani eteenpäin.